etsimään ateita autamaan. Moi ja tervetuloa taas meidän matkaan. Tällä kertaa ollaan paikassa, jossa oltiin parisen vuotta sitten. Sieltä löytyy videota maatila järven rannalla, mutta kuten nyt näkyy, niin ollaan metsän puolella, mutta me ei ollakaan täällä velin kanssa kahdestaan. Meillä on mukana täällä Marko. Marko on täällä maanomistajan edustajana. Tervetuloa meidän matkaan. Kiitoksia, kiitoksia. Kerrohan vähän, minkä takia me tultiin tänne. No tuossa oli pellon reunassa semmoinen vanha asutuksen paikka. Ja tultiin sitten katsomaan, piippailemaan vähän, että josko siitä löytäisi jotain aarteita. Eli ollaan käyty tuossa pellon puolella, metsän puolella ja nyt sitten kiivettiin tänne kalliolle ylös katsomaan hienoja maisemia. Kyllä, täällä on, niin kuin näkyy tuolta takaa, niin näkyy tosi upeat maisemat. Ja täytyy sanoa, että jos täältä jotain löytyy, niin on kyllä tosi hienoa. Mutta lähdetään katsoa ensin, mitä sieltä pellon puolelta löytyi. Ja sitten tullaan takaisin tänne metsän puolelle. Melkoinen on tuuli ja syvällä on semmonen 92. Hienon näköinen solki. Joo, ihan vähän ottanut osumaa ja siinä on piikit ja ja 95. $1870. Kyllä siinä on 1870. Mutta sitten puhdistellaan paremmin ja joo, no kyllä siinä taitaa A-kirjain olla taustalla. Hyvin on säilynyt kuparikolikko. Semmonen hyppivä 92, 97. Päätti sitten mennä jonnekin. Siinähän se. Sieltähän tulikin tämmönen. Tämä on kyllä ihan rautaa. Aika jännä, että on tuommoisen. Katsotaan, onko siinä jotakin muuta. Ei oo. Tämmönen tällä Nyt on kyllä niin iso
hevosen kenkät. En kyllä muista nähneeni näin isoa. Oho. Täällä 85. En tiedä, kuuletteko, tuuli on melkoinen nyt. Siinähän se on, tipahti tuonne. Siinä on hyvin pieni kolikko. Jaa, mikähän tämä mahtaa olla? Hyvin on iloinen soundi. Tää koittaa sitten kotona vähän puhdistella ja selvittää mikä kyseessä. 75. Sitten tippuu jotakin. Siinä on kyllä, en tiedä onko pellinpala tai kolikko, mutta ohkaiseksi on mennyt. Sitten tosiaan sieltä pellolta tänne metsän puolelle ja tossa oli semmonen yli 60 oleva ID meillä. Se on siellä jossain. Paikkana kyllä tosi mielenkiintoinen. Toki täällä on varmasti kyllä oltu kyllä enemmänkin näin upeissa maisemissa. Se on kivi. Siellä. Jaa. Sanoisin ensin, että lyttyyn mennyt hauli. No, puhistellaan ja katsotaan tarkemmin. Kus pienestä kiinni. No tää on tietysti puun juuria. No katsotaan, ehkä sen saa siitä. Eikö siinä ole myös kivi?
Ei ookaan tämmönen rautalangan pätkä. Kyllä. Tässä on ollut nuotio joskus. Tässä on ihan... Tässä on pidetty nuotiota joskus. Se on. Joo. Onko siinä reunassa soira? Just siinä. No eihän se nyt voi kovin syvällä olla. Joo, mutta tässä on nuotio, tässä on ollut. Sen näkee tuosta ihan. No ei se voi olla, kun se tulee tuo kallio tulee vastaan. Että se on varmaan tuo kallio antaa sitten sitä. Kalliossa rauta. Se voi olla. Se voi olla näin. Mutta nuotio siinä on ollut. Rautalankaa oli siellä körrellä. Siitä löytyy alumiiniroska. ID oli siinä. Siellähän oli sitten kunnon ruuvi, pultti. $67 on tosiaan. Tämä on joku isompi juttu. Kyllä. Siinä on vanha oluttylkki. Siinä oli vähän semmoista heittelevää 66. Vähän tuli rautaakin sinne sekaan. Se tuo möykky. Ei. Tuo. Mikä sieltä tulee? Jotain vähän isompaa. Okei. Okay. No joku koukkulie.
Vanha naula. ...81. What is this? No niin, sieltähän löytyy. Onko tämä vanha tuhkalapio? Vai mikä tämä on? Minä veikkaisin tuhkalapioksi. Näin, 3 tuntia on vierähtänyt ihan mukavasti metallietsinnän parissa. Pikkusen tämä tuuli on haitannut, mutta ei se mitään. Eteenpäin on menty. Mitäs Marko löytyi? Noniin, tukka tuuheena täällä on menty, kun tuuli tuiskuttaa. Oma paras löytö ehkä tuo kolikko. Vielä selvittämättä, mutta kopekkaa, eli venäläistä perua todennäköisesti tää onkin. Sitten yhden tuommoisen lyttääntyneen hylsyn löysin täältä metsästä ja piikkilankaa ja todennäköisesti vanhoja lammasaidan nauloja. Käsintä ottuja nauloja näyttää olevan. Siinäpä oikeastaan nuo mun tän illan kun päivän löydöt, eli ihan mielenkiintoista ja kyllä tuosta semmonen innostus purasee, että varmaan täytyy tuommoinen omanlainen laite myöskin hankkia ja pääsee näitä paikkoja sitten koluamaan ton piipparin kanssa. Joo, kyllä se on. Oliko tämä tosiaan sulle ihan ensimmäinen kerta nyt metallietsimen kanssa? No ihan tämmösen niin kuin kunnollisen metallietsimen kanssa. Mulla on semmonen todella halpa, millä on lumihangesta löytää kadonneita traktoriosia, kun niitä tippuu, niin semmoiseen hankittu, mutta ei tämmöistä niin kuin millä näkee oikein, että mitä sieltä oikeasti löytyy. Että se kertoo arvot ja syvyydet. Kyllä. Eli Marko otetaan toisenkin kerran mukaan. Kyllä. Mahtavaa, kiitoksia. Joo. Oikein paljon kiitoksia, että saatiin tulla tänne taas kerran ja kyllä, aina löytyy jotakin. Aina löytyy jotain. Tätä mä ihmettelen, että niin oikeasti toinen löytö. No niin, näinhän siinä kävi, että sehän vielä kamerakin pätkäsi tähän loppuun. Kamerakin on sitä mieltä, että nyt on tarpeeksi oltu. Ei mitään, kiitoksia tästä ja katsotaan taas mitä ensi kerralla saa. Ja sosiaalisti, moi moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos seikkaa